Olen Ville. Tule leikkimään kanssani. Tämän lajitteluasema. Suomuiset eläimet. Turkiseläimet. Lajittelisitko kuvat? Perhokala. Kiitos. Gibboni. Tuo kuuluu jonnekin muualle. Gibboni. Erinomaista. Sateenkaarirauta. Kiitos. Leguaani. Hienoa. Kalkkarokäärme. Erinomaista. Tapiri. Mainiota. Tiikeri. Kiitos. Paksusarvilammas. Erinomaista. Pesukarhu. Hienoa. Kilalisko. Sillä lailla. Antilooppi. Kiitos. Tyhjennä astia painamalla poljinta. Vedä vivusta. Elottomat. Maalla elävät eläimet. Kasvit. Marmori. Sillä lailla. Kvartsi. Kiitos. Mammutti. Sillä lailla. Gibboni. Erinomaista. Virtahepo. Sillä lailla. Päivänkakkara. Kiitos. Ruusu. Erinomaista. Popperli. Hienoa. Hei. Sienet. Myrkylliset. Mineraalit. Lajitellaanpa muutamia kuvia. Keisarikärpässieni. Keisarikärpässieni. Erinomaista. Punakärpässieni. Hienoa. Huhtasieni. Mainiota. Nurminahikas. Erinomaista. Sormustin kukka. Hienoa. Kilalisko. Sillä lailla. Fosforisieni. Kiitos. Musta leski. Hienoa. Akaatti. Sillä lailla. Kvartsi. Kiitos. Ihanaa. Pussieläimet. Kukat. Kivet. Lajitellaanpa muutamia kuvia. Maitohorsma. Erinomaista. Tulppaani. Sillä lailla. Päivänkakkara. Kiitos. Tiikerin lilja. Sillä lailla. Graniitti. Kiitos. Kenguru. Erinomaista. Akaatti. Tuo kuuluu jonnekin muualle. Opossuumi. Kiitos. Akaatti. Erinomaista. Marmori. Sillä lailla. Olet laittanut kaikki pois. Selkärankaiset. Dinosaurukset. Sammakkoeläimet. Lajitellaanpa muutamia kuvia. Linnut, kalat, sarvekkaat eläimet. Eläimet, joilla ei ole tuntosarvia. Lajitellaanpa muutamia kuvia. Sinisorsa. Erinomaista. Punkki. Tuo kuuluu jonnekin muualle. Punkki. Tuo kuuluu jonnekin muualle. Haluaisin. Eläimet, joilla ei ole tuntosarvia. Punkki. Tuo kuuluu jonnekin muualle. Täällä. Haluaisin. Eläimet, joilla ei ole tuntosarvia. Punkki. Hienoa. Perhokala. Mainiota. Tonnikala. Kiitos. Muulipeura. Erinomaista. Kondoorikotka. Hienoa. Pöllö. Sillä lailla. Ihminen. Erinomaista. Antilooppi. Hienoa. Lumivuohi. Kiitos. Pingviini. Kiitos. Paljon kiitoksia. Selkärangattomat. Puut. Hämähäkit. Hämähäkit. Voitko auttaa minua lajittelemaan nämä kuvat? Työpajassa voit rakentaa. Tehdäänpä keinuhevonen. Hyvää työtä!
Rakennappa, lintukoto. Upeaa. Tehdäänpä avaruusalus. Kolme, kaksi, yksi, nolla. Lähtö. Se oli hienoa. Tehdäänpä vene. Mainiota. Rakennappa. Tuo osa kuuluu johonkin muualle. Hei. Se oli hienoa. Rakennappa. Tervetuloa. Upeaa. Rakennappa, levisoitin. Baarilla on saari. Hienoa. Tehdäänpä kuuma ilmapallo. Hei. Näkemiin. Se oli hienoa. Rakennappa. Hyvää työtä. Tehdäänpä kamera. Erinomaista työtä. Rakennappa, keinuhevonen. Rakennappa, tämä talo. Tuo osa kuuluu toiseen paikkaan. Hienoa. Tehdäänpä tämä nosturi. Tuo osa ei kuulu siihen paikkaan. Erinomaista työtä. Tehdäänpä tämä talo. Tuo osa kuuluu johonkin muualle. Mainiota. Rakennappa. Tuota osaa ei tarvita. Erinomaista työtä. Tehdäänpä tämä auto.
Yritäpä uudelleen. I'm impressed. Tehdäänpä tämä robot. Hyvin tehty. Tehdäänpä tämä nuo. Erinomaista työtä. Rakennappa tämä au. Erinomaista työtä. Rakennappa. Tuo osa kuuluu toiseen paikkaan. Yritäpä uudelleen. Erinomaista työtä. Tehdäänpä tämä robotti. I'm impressed. Tehdäänpä tämä. Rakennappa vasarointi. Tuo osa ei kuulu siihen paikkaan. Upeaa. Tehdäänpä projekti. Tuo osa ei kuulu siihen paikkaan. Hyvin tehty. Rakennappa, leipä. Upeaa. Rakennappa, kala. Tuo osa ei kuulu siihen paikkaan. Upeaa. Tehdäänpä traktori.